Jaha, keskiviikko ua. Mutta nyt tehdään minun semmonen homma, minun hanhia. Tuolla männö, iso hanhiparvi. Siellä männi. Muuttomatkoillaan. Sähän tuossa just oli sijaennuste. Oli vaihteella on aika paljon, mutta se on se syksy ja talvi tappalo. Eli vaihteella on sillä, että välillä on pakkasta. Sitä saattaa vähän viikonloppuna jopa lämmetä vähän. Mutta vaihtelee. Niin pitää vaihtaa tuo Kesla minun pois tuohon perälevyyn. Minun pitää Pria kohtoa käydä tassoomassa tuolla ennen pintamurskeen ajoa tuolla tiellä. Minä vaihan nyt sen, ensin minä siirrän nuo putket ja nuo puut siirrän tuosta pois. Ja tuon minun syöttöteliin. En tiedä, tai tässä tuo puut siirrän tuolle puolelle tuonne. Ja tuon telineen nostaa niihin pielle, se on sinne järjelle. Tuo telinekin kohta uusissa, tuo aika pehmin. Monta vuotta tuokin on. Vähän jo hapaantunut. Ja nuo putket siirrän tuosta pois, niin ja pappaaks tämä konekenttä. Sen tuolta kun se sylykäs se on lumeet tuolta hallin katolta, niin mennään puoleen väliin, oli viime talvenakki, oli lunta. Puolentoista metin nietos. Niin ne, jos valta lähtee ikinä käyntiin, niin tehdäänpä se. Päiväisellä kävisin tasoittelemassa tuollaisin. Huomenta, miten tiellä jaksella nyt tänä päivänä. Tiellä jaksella. Mä otan tuollaskin tuon jalan alas. Kesällä oli tuo mulla käsjarru oli vielä valtrassa. Niin jumitti toista jarrua. Tätä taas vähän se jumitti. Enkäs jarrua, nyt se on ihan sama manno kuin tuon jalan tuohon alas, ei se lähde minnekään sitä. Kun näissä ei ilmeisesti vaihteen pielle laitto, tai niin kuin vaihe piellä ei pysy paikoillaan, kun moottori ei pyöri. Niin kuulemma, että se pakosta, noista vaihepakosta häviää paine, niin se ei silloin, niin no eipä sinä mitään. No pitää kokeilla lähteä se käyntiin. Käyntiin ja sitten otetaan tois näin käyn, niin otetaan sitten siirrän nuo puut pois, heitetään Kesla ja laitetaan takaleipi. Jaha, katsotaan mitä se tämä sanoo. Ehkä on pikku pakkanen yöllä on. Vaikuttaa sitä heinikkoon jäässä.
minä tuohon jätäkään se vähän tiellä tuossa, kun lunta linkkoo päälle, niin se on tiukassa sitten nuo. Minä vein tuonne kasalle nuo puut ja tuon jätän tuossa se iso kivni, jätän tuon telineen sen pian. Siitä löytyy parein. Ja sitten tähän jättää mehtäkään. Jep. Käyn viemässä. Joo, pitää heittää se irti. Ja minä kokeilen tuota jarrua, mulla on se jarrun säätöavain, tuon räikän. Niin kokeillaan sijaitse sitä vähän, vielä vähän kiriin. Ja laske tuota vähän alle.
pultti jo. Vitu homo saat. Voi perkele, se pultti puto. Tuossa. Vitu aasi. Perkele paska hou.
Miksi tuo kärri jäi jotenkin ylös, traktori jäi alas. Tässä on ihan täysin tasaan. Kyllä siinä vieläkin joutuu kiristämään tuota räikkiä. Joutuu narulla sitomaan, sekin vielä pitää kiristää. Tuo takalevy perii.
Jumalan pyttö, ei mä. Kytkentä kouria kuin viikon sua. En varmasti hei. En perkele. Mitä summa nyt on? Nyt perkele vittuilemassa minulle. Työntövarsikassa. Mä en
voi olla tämä on. Ei jalata taas.
siinäpä se on pitää iltapäivällä käydä tuota tuolla tiellä muutamaa kohtaa paikkailemassa. Ja sitten jätän tuon levyn perään, alkaa tuo murske ajo, niin saa jos tarvitsee olla mukana. Joo.